Moro, mä oon Tere ja mä oon pitkään puhunut siitä, kuinka kansalaisten ja äänestäjien kannattaisi yrittää välttää uskomasta poliittisten käärmeöljykauppiaiden lupauksiin, erityisesti näin vaalien alla. Ja kuinka ollakaan aivan oivallinen esimerkki ilmaantui just markkinoille, kun Vasemmistoliitto julkaisi oman kuntavaaliohjelmansa puheenjohtajansa Lee Andersonin Esityksenä. Ja mä haluaisin kommentoida tästä muutamaa kohtaa, ihan vain alleviivatakseni sitä, minkälaista poliittinen käärmeöljykauppa on. Lee Andersson esitteli tätä Vasemmistoliiton ohjelmaa, ja täältä löytyy oikeastaan kaikki semmoinen poliittisen käärmeöljykauppaan liittyvä hyvä ja kaunis. Eli me tarjotaan teille, äänestäjille kaikkea kivaa, me pidetään huolta lapsista ja nuorista, me tuetaan hyvinvointia, me ollaan inhimillisiä ja niin edespäin ja niin edespäin, mutta ne keinot, joilla tätä tehdään, niin niiden huonoja puolia ei millään tavalla alleviivata tai nosteta esille. Eli kuluttajille, eli niin sanotusti äänestäjille, Annettu, annettu lupaus on täysin kuorrutettu semmoisella sokerikuorrutuksella, joka sitten se kakku sieltä sisältä käsin saattaa olla vähän erinäköinen, miltä se näyttää. Ulospäin. Ja mä listasin tänne omalle Facebook-sivullekin jo tästä aiheesta ä, muutaman knopiin. Tämä kuntavaaliohjelma, siis vasemmistoliiton kuntavaaliohjelma tarkoittaisi kirjaimellisesti korkeampaa kuntaverotusta, korkeampaa valtionverotusta, ä, lisää velvoitteita jo 20 vuotta velaksi eläneille kunnille, lisää julkisia menoja jo yli vuosikymmenen velaksi eläneille valtiolle ja tietysti vähemmän markkinataloutta, erilaisia ä, kilpailutusrajoituksia ja kilpailurajoituksia ja niin edespäin. Mistä johdonmukaisesti ja loogisesti seuraa enemmän työttömyyttä, kurjuutta ja köyhyyttä ja julkisen talouden ajautuminen entistä heikompaan tilaan ja meidän kestävyysvajeen entistä huonompi kehitys? Mutta markkinoinnissahan ei näistä huonoista asioista tosiaan puhuta ollenkaan, vaan tämä, kaikki äh, annetaan äänestäjille semmoisena äh, kaikki ongelmat ratkaisevana ja kaikille kaikkea kivaa antavana äh, pienenä pakettina, äh, kiiltopaperin käärittynä kikkareena, joka sitten, sitten alkaa vasta se maku tulla suuhun sitten vaalien jälkeen. Aivan niin kuin on käynyt näiden vappusatasten kanssa ja, ja tuota, hoitajamitoitusten kanssa ja ja tuota, oppivelvollisuuden pidentämisen kanssa, ja niin edespäin, ja niin edespäin. Ja, ja jotta tämä tämmöinen retorinen käärmeöljykauppian kikkailu olisi täydellistä, niin ei riitä pelkästään se, että, että oma viesti kuorutetaan semmoisella pinkillä sokerikuorutuksella, vaan myös poliittisia vastustajia täytyy pystyä leimaamaan ja, ja mustamaalaamaan jollain tavalla. Ja nyt tietenkin äh, vasemmistopopulistille tyypillisesti, niin Li Andersson puhuukin mersupersuista, ja, ja tuota audi ja, ja, olisi ollut hirveän typerää tietenkin, tietenkin ministeri Anderssonilta puhua itse siitä, että hän siis itse istuu näissä ministeriautoissa. Ja silloin kun Rinteen hallitus aloitti, niin valtioneuvostolla oli käytössään tässä ruudulla näkyviä ajoneuvoja, joista osa on myös Mercedes-Benz E-sarjaa, Audi A6 ja pemaarin vitossarjalaisia. Ja nyt sitten tällä hallituskaudella niin valtioneuvosto on vielä uusinut omaa kalustoa, on tullut kourallinen uusia vitosarjan Bemareita ja puhemiehelle sitten tuota, seiskasarjalainen bemari hieman reilun 100 000 euron hintaan. Joten voidaan ajatella, että tähän et, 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 tuota, tämähän saattaisi olla aika populistista ja jopa hieman, hieman tuota, valheellista tämmöinen niin kuin ja audimiehistä puhuminen, kun, kun tuota, itse Matkustaa täällä premium-autojen takapenkeillä ja sieltä sitten räkii meidän työssäkäyviä ja veroja maksavien kansalaisten päälle, mutta tota, ei siinä mitään. Tämä kaikki on, on, on tota, tietysti kuorrutettu tämmöisellä kivalla lasten auttamiseen ja nuorten auttamiseen ja, ja niin edespäin. Kaiken hyvän jakamiseen kaikille. Mutta on vain nopea esimerkki. Ei, ei mitään sen ihmeempää, tästä voisi puhua paljonkin tästä vasemmistoliiton kuntavaaliohjelmasta, niin kuin kaikkien puolueiden kuntavaaliohjelmista, mutta mun mielestä tämä oli aivan oivallinen esimerkki siitä, miltä poliittinen käärmeöljy oikeasti näyttää. Se, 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 se kauppa tehdään kauniilla puheilla, jotka sitten ei tietenkään osoittaudu jälkikäteen pitäviksi, vaan, vaan se, tota, se öljyn karvas maku tulee kyllä sitten vaalien jälkeen. Tuota, kärmeilyä ostanette ja ottanette suuhun ja, ja seurauksena tässä tapauksessa on tosiaan enemmän työttömyyttä, kurjuutta ja köyhyyttä siitä huolimatta, että se on kauniiseen kiltopaperiin. Tuota, kääretty. Mutta tässä tämmöinen nopea knoppi, ää, toivottavasti viette sanaa ystävillennekin, näin vaalia alla on syytä olla todella tarkkana siitä, kenelle äänensä antaa ja kenen ää, puheita oikeasti uskoo. Tällä hetkellä meidän valtion ja kuntien tilanne on semmoinen, että jokainen, joka antaa erittäin avokätisiä lupauksia siitä, mitä kaikkea kivaa äänestäjät sitten saa, kunhan ovat tätä, tätä lupaa ja äänestäneet, niin, niin tota, kaikki tämmöiset puheet on silkkaa valetta. Meidän kuntatalous ja meidän julkinen talous, valtion on niin heikoissa kantimissa, että mihinkään tämmöisiin isoihin menonlisäyksiin ei ole varaa ja Suomi on edelleen yksi maailman korkeiten kansalaisian verottavista maista, joten merkittävät veronkorotukset ei myöskään tuu kysymykseen, ellei sitten haluta ajaa yritystoimintaa nurin ja, ja tuota, vähentää työpaikkoja. Joten viekää rakkaat ystävät viestiä eteenpäin, toivottavasti jätätte peukun ylös ja alas, jättäkää kommentti, mä vastaan niihin mielellään ja, ja tuota, harkittakaa toki tilaavanne tämä kanava. Me palataan ensi kerralla asiaan, se on moro!